alkukilpailun ykkönen, Mobiuksen Jussi Penttala. Ja Patrik Liljan pisteet 18-47 ja ykköseksi tässä vaiheessa. Tuomaristo valmiina ja siellä näyttää olevan myös Jussi valmiina, jotenka nyt Jussi, anna palaa, täältä tulee lähtölupa. 3, 2, 1, go! Jussi Penttala maalissa, todella näyttävä lasku ja nyt jäädään odottaa Jussin pisteitä, katsotaan mikä oli aika Jussille.